Tervetuloa takaisin. No niin, Kari Hissu, nyt yritetään arvata, kuka minä olen. Eli vuorotellen nostetaan tältä tarjottimelta kortti otsaan kiinni, ja sitten sen toisen pitää esittää sitä henkilöä, joka siinä kortissa noin on, kauheat. Ja sitten toisen pitää arvata, että kuka siinä on. Siis imitoida vai? No, imitoida, esittää. Ui, herranjumala. No. Matkia jollain tavalla. Juuri on näin. Erittäin paska imitoija. Ei se haittaa. Ei tässä nyt kaikki ihan ammattilaisia ole jokaisen hahmon suhteen. Niin. Mutta pakkohan se on nyt aloittaa. Kyllä, kyllä. Tehdään niin, että pistä sä ensin lappu otsaan. Pum. Spede. Nyt kuulka kaikki Suomen sotilaat. Nyt Venäjä taas sieltä vei vihollinen Ainiainen. Mannerheim. Hyökkä, hyvä, just niin. Loistavaa. Mä ajattelin, että se on, no joo. Se ei osannut nimittäin suomea kauhean hyvin. Tosi huono imitaatio. Jaa, no niin, siitä. Mä sanon, että mä oon niin paska. No. Okei, okay. Mä olisin arvannut ilman totakin. Jatka. Okei, lopeta. Nyt on koronapandemia menossa. Ai niin, ei saa nykiä sua. Toi Darth Vader. Aivan oikein. Hyvä. No niin, sun vuoro. Oliks hyvä? Ole, tosi hyvä. Kiitos. Okei. Kirjoitettiin tuossa Korpela! Kirja! Onko? On! Hissun kanssa kirja. Miten se on siis? Miten se on noin hemmetin karismaattinen? Mä oikeesti muistatko kun olimme kerran syömässä, meitä oli useampikin ihminen, me oltiin syömässä intialaisessa ravintolassa. Joo. Muistatko? Muistan. Sitten muistan, kun sä olit siellä, että mitäköhän sitä ottais tässä, että onko tuo minkälainen tuo kanakorma, onko se kauhean, mie en tiedä, otanko mie tuon vai enkö mä tästä. Sitten sit Korpela sinne mun vieressä. Ota vaan se korma, se on ihan hyvä. Korma, joo. Ota vaan se kanakorma, mä oon sillä, wow. Siinä mieskin sulaa hänen vieressä. Se on valittu Suomen seksikkäimmäksi monta kertaa. Se on. Mutta onneksi aikoja sitten. Näin on. Nimenomaan. Mut hei, oo onnellinen. Sä oot ainoa, jolla on sen kanssa mökki. Aivan, mä voin sitä ihalla aina. Hyvä. Minun vuoro. Voi herästä. Pitää kun Phone home. Okei. Oli hyvä. Extraterrestrial. Oli hyvä. Mut miten voi tehdä noin sympaattisesta aamusta? Noin pelottava ja luotaan tietävä. Sehän on hirveä. Se on pikkuinen hirveä. Joo. No niin, sinun vuoro. Aha. Okei, nyt mun pitää ottaa. Nyt kuule, Kari Hissu, jos sä laitat valkoiset tennissukat jalkaan, niin mä tapan sut. Mei minne. Sun puolison lisäksi kuka muu voisi tehdä näin? Nyt jos sä laitat. Onks tää mun hiuspehko susta? Onks tää vähän liian pieni? Näkyyks tää? Onks tää hyvä? Mut tosiaan siis suomalainen mies. Miksi suomalainen mies, kuule, ei osaa pukeutua? Lenita. Kansalaissodan aikaan valkoiset osas pukeutua. Lenita. Juuri niin, Lenita. Sanoit se valkoinen perukki. Eikö mä sanoin, että valkoiset kansalaissodan, eli punakapinan aikaa. Mä kuulin väärin, joo. Mä tein valkoinen perukki. Joo. Okei, no se olisi ollut vähän huono. Niin. No mut joo. Fair. Fair. Edward, Edward. Tuleeks? Ota vaan sormet avu. Tai ei hetki, että olis toi Marlon Brand? On. Huhu. Huhu. Nyt mennään eteenpäin. Kiitos paljon vierailusta. Kari Hissu Hietalahti. Kiitos.